Tää on oikein satumaisen näköinen, kun tuo höyry tosta nousee. Paratiisi Vantaan ja Helsingin rajalla. Kello on 6 aamulla, vieressä on pitkä koski ja näin elokuussa nämä aikaiset aamut ovat täällä ehdottomasti parasta aikaa. Lähdetäänpä tutustumaan koskeen tarkemmin. Pitkä koski sijaitsee Vantaan ja Helsingin rajalla. Helsingin puolella joki rajautuu tässä kohtaa keskuspuiston polkuverkostoihin, joten tälle kalastuspaikalle pääsee Helsingin keskustasta vaikka polkupyöräillen. Koski soljuu halki rehevän aarnimaisen luonnonsuojelualueen, jossa on näyttävä lehtokasvillisuus ja monipuolinen eläimistö. Pitkäkoski on noin kilometrin mittainen alue, jolla on pudotusta 5 metriä. Liikkuminen rantamailla on vaivatonta, sillä rantapenkereen yllä kulkee paljon polkuja. Pitkäkosken luonnonsuojelualueen sääntöjen mukaisesti maastossa liikkuminen tulisi keskittää polkuihin, jotta ainutlaatuinen luonto ei vahingoittuisi. Uistin- ja perhokalastus vaatii Vantaan tai Helsingin kaupungin kalastusluvan. Onkiminen alueella on kielletty. Täällä Pitkäkoskella voi siimonpäähän saada useamman eri kalalajin, vaikkapa taimenen, harjuksen, kirjolohen, ahven, hauen tai turvan. Tai sitten, jos onni potkaisee, niin lohi voi iskeä, joka on tullut tänne merestä asti. Se on kyllä tosi harvinaista, mutta ihan mahdollista. Näin elokuun aikaan merestä on alkanut tänne jokeen nousta jo taimenta. Tuommoiset 3-4 kiloiset taimenet ei ole harvinaisuus, mutta ei niitä ole myöskään hirveän helppo saada. Kyllä se vaatii pitkän työn ja aika paljon onneakin, että semmoisen siiman päähän saa. Ja ehdottomasti tämmöiset aikaiset aamut on senkin tavoitteluun kaikista parhaita. Mä kalastan itse täällä yleensä joko vieheellä tai perholla ja tänään lähdetään kokeilemaan perhoa. Kannattaa muuten muistaa, että onkiminen koskialueella on ehdottomasti kielletty. Lohen tai taimenen poikaset saattaa niellä sen madon niin syvälle, että ne menehtyy siihen. Eli pelkästään perholla ja vieheellä, kun kalastusluvat on kunnossa, niin kalastus on sallittua koskialueella. Jos haluat lisätietoa Vantaanjoen vieheistä ja kalastustavoista, niin klikkaa tuosta. Ja jos linkki ei toimi, niin löydät sen videon lisätiedoista. Koskeen ei kannata muuten koskaan lähteä ryntäilemään ja kahlaamaan ihan suinpäin. Varsinkin näin aamutuimaan, niin kalat saattaa olla ihan rantamatalassa. Eli täältä jostain piilosta pikkusen heittelee ensin sen rannan lähialueen ja sitten jos on pakko kahlata, niin voi mennä pikkusen tonne ulommas. Tää on tosi niin pienimuotoinen joki ja nämä kosket sen verran kompakteja, että täällä kyllä pääsee rannalta heittämälläkin tavoittamaan kaikki ottipaikat. Sitä paitsi täällä on aika hyvin näitä kiviä, minkä päällä pystyy hyppimään, niin ei tarvitse kahlata. Ja syyskuusta toukokuuhun kahluu ei muutenkaan ole suositeltavaa, koska tuolla on mätiä ja lohikalan poikasia, koska täällä ne lisääntyy. Tuossa on muuten just alapuolella semmonen niin sanottu ottimonttu, eli syvä kuoppa tai uoma, missä lohikalat tykkää viettää aikaansa. Ja varsinkin näin aurinkoisena päivänä niin kannattaa suosia tämmöisiä varjokohtia. Kalat on arkoja, ne tykkää hämärästä. Täällä kun liikkuu rannoilla, niin kannattaa muistaa, että on luonnonsuojelualuetta, eli astuu kiville ja varoo vahingoittamasta tätä kaunista luontoa. Pitkäkoskella kalastus on parhaimmillaan heti kevättulvien laskettua, eli toukokuun puolivälistä juhannukseen. Ihan keskellä kesää Vantaanjoen vesi lämpenee niin korkeaksi, että lohikalat muuttuvat passiivisiksi. Silloin vieheeseen nappaa lohikaloja useammin hauki, ahven tai turpa. Loppukesällä vesi alkaa taas viilentyä ja lohikalat alkavat aktivoitua, jolloin hyvää kalastusta on tiedossa aina syksyyn asti. Syyskalastuksessa tulee huomioida sen hetkiset rauhoitusajankohdat, jotka kerrotaan Vantaanjoen kalastussäännöissä. Lohikalat eli taimenlohi ja harjus ja kirjolohi, ne tykkää yleensä tuommoisista vähän vuolaammasta virrasta. Eli siellä missä hapekasta vettä ja
Vesi on ehkä vähän viileämpää. Ja sitten haukea ja turpaa ja sorvaa ja ahventa, niin sellaista saattaa tavoittaa sitten vaikkapa tämmöisestä vähän rauhallisemmasta virrasta. Ja tämmöiset koskialueen niskat on aina hyviä paikkoja oikeastaan kaikelle kalalle. Nyt vaan tarkkana, kun kohta saattaa tärähtää. Jos täältä muuten taimenen saa saaliiksi, niin se kannattaa kyllä vapauttaa. Erityisesti jos sillä on rasvaevä. Rasvaevä on siinä pyrstön yläpuolella semmoinen pieni lärpäke, minkä tehtävä on tuntematon. Ja tuommoinen rasvaevällinen taimen on itse asiassa tällä joella rauhoitettu. Ja noille kasvatetuille, istutetuille taimenille, niin niiltä on se rasvaevä leikattu, että siitä se helposti tunnistaa. Ja sitten jos täältä haluaa ruokakalaa, niin on ehdottoman suositeltavaa ottaa kirjolohia ruuaksi. Niitä istutetaan tänne nimenomaan sen takia, että ihmiset sais ottaa ruokakaloja. Kirjolohihan täällä ei lisäänny, tai pieni poikkeus on. Tutkijat on sanonut, että kirjolohi joissain kohtaa saattaa lisääntyä, mutta poikaset ei selviä ensimmäisestä talvesta yli. Tämmöisellä joella, missä on kalastossa sellaisia kaloja, joita saa ottaa ruuaksi, ja semmoisia kaloja, jotka tulee vapauttaa kokoon ja kuntoon katsomatta, niin pitää olla varautunut siihen, että voi saada semmoisen kalan, mikä pitää vapauttaa. Eli mullakin on esimerkiksi kaikki perhot, niin niissä on väkäsettömät koukut, silloin niiden irrotus kalasta on paljon helpompaa. Ja semmoinen kala, mikä vapautetaan, niin sitä pitää käsitellä hyvin hellävaroen. Se ensinnäkin väsytetään suhteellisen nopeasti ja otetaan kumihavaksisella haavilla ylös. Ei nosteta sitä kalaa pahemmin veden yläpuolelle ja koukku irrotetaan pihdeillä ja kannattaa kastella kädet aina kun kalaan koskee, niin silloin se kalan iho ei vaurioida. Ja sitten vaan pienellä elvytyksellä, eli kalaa pidetään niin kuin naama tonne ylävirtaan päin, jolloin se saa hapekkaampaa vettä. Ja sitten kun tuntee käsissään sen, että se kala on valmis, eli silloin virtaa, niin sitten se voi laskea sinne jatkamaan sukuaan ja kalastajalle tulee hyvä mieli. Noin, tässä oli Pitkäkoski. Nyt siirrytään pikkusen fillarimatkan päähän tonne alajuoksulle Ruutinkoskelle, mikä on kans loistava kalapaikka. Mutta siinä on välillä myös Niskalan koski, mikä on vähän semmoinen pienimuotoisempi paikka. Sekin kannattaa katsastaa.